Last player standing. Reyna, time to hunt. Reyna, time to hunt. Time to hunt, Reyna, let's hunt. Chambers going down. Bella, ainakin chamber. Siellä myös joku. Flash. Ai kun niin sä oot siellä. Mitä mä sanoin? Et B-llä. Spike täällä, Spike täällä. Vittu persele! One enemy remaining. Siellä tuli joukkohauta. Last player standing. This is crazy. It feels like we've been doing this forever. Anyone else feel like that? Just me? Okay. Se oli kuin me pörlissä. Joo, ei. Kummituksia. Siko jumitti mua ihan vitusti siihen. Jep. Täällä on paljon. Telassa. Spike down A. Mag deployed. Reloading. One enemy remaining. Mitä hajumis Reina? Tässä on pommi. Eikö ollut täällä? Meenis. Spike planted. Oliko siellä parempi asia? Tässä on Fanta. Got here. Joo. Fanta. Ah, vittu meni C-lle asti. Voi vittu. Onks varmaan longi? Last player standing. Y'all better keep up. Selvä. Tarvitsen kuin teistä asiaa. Joo. Mä en riitä kuin yhden asian. Need a drop. Mä voin nostaa sitä. Ei, mä en pysty enää vantaa tää vaan Marsali, kun mä vantasin vaikka väärään. Thank you. Tää ottaa sit toista ensin pois sen. Joo, mä otin. Se tietenkään nousi ottaa sitä. Oi. We can push them back. Vaippa 3-0. Tästä tulee joku. The hunt begins. Enemy spotted. Mid. Reloading. Spike planted. Ai se apu molemmat maahan. Mitä vittua Reina? Enemy spotted B. Last player standing. Ei
bullets are so meaningless. Might as well give them to me. Varmaan. Oho, mikä... Mikä tuolla? Ei nää laatikot kyllä toimii, kun näin puhutaan. Toimiiko? Ei, aa, näin. Vaan tässä missä on tää pressu toimii. Näin toimii. Niin, siinä pressusta kuuluu eri ääni. It is broken. You want to play? Let's play. Täällä. Ai perkele, siellä oli vielä joku vai? Siellä oli kolme muutakin. Spike down, C. One enemy remaining. There can only be one hero. Pääskin ressasta, kiitos. Oli ihan vitu vaarallinen. Riskejä täytyy ottaa. Tästä 56 tavakee mun granaatia, mä en tappanut ketään. Tää käsi, kiitos. Taas kun se ulttaa. Apua! Se oli meidän reina, sit se kuoli heti. Tullaan, tullaan! Spike planted. Come on, let's go! This way! I'm out of here! Someone's A. Remaining. Siinä sarja tuli aseet maassa, jos haluat. Taka! Tuolla takana. Sorry. Stay alive. Sen toisesta takana. Minen takana. Takapuoli. Toinen takapuoli. Takapuoli. I'm out of here. Kerto haluk... No joo. Mitä? Mitä? Tunnustu sulle Guardian, jossa hei. Go! Haluuks sä naita sut si... Eiku, ei mitään, sä pääsekään tänne. Ei, kun mä pääsen, että mä haluan. Se on aika predictable. Niin, mut mä voisin, ois voinut laittaa sut mun seinän vielä ylemmäs. Ääni alla. Enemy A. Enemy the center is fine. Oho, mitä vittua? Mä herätän sut Kerttu henkiin. En mä ehkä herätä. Jep. Ja siis. V4 muutenkin. Mä en varmaan vittu osuin siihen. Sä rupesit ammua paljon aikaisemmin, niin kun te tähtäin. New fact, new tactics, keep it fresh, yeah? Mä oon liikuttanut. Let me go! Ei ilman tähtäin. Liikun sen nopein. Kyllyreikä. Näyttää vähän save roundilta. Ai. Pyssy myyntiin. Oho. Airasta. Mitä? You want to play? Let's play. Varmaan se ei tuu CL.
tietää. Tässä on joku. Enemy spotted me. You should run. Vitun paska killjoy ulti perse. You will not kill my allies. Last player standing. Ok, voiks mä announcea itseni sokeeksi hankkii opaskoiran. Tähän peliin mielellään. Spike planted. Koira ampuu sun puolesta. Joo, kyllä. Ei kun se voi katoa vaan käydä puree kaikki. Vähän kuin se Skyn-koira, mutta vaan tehokkaan. Juoksevat. Voi. En mitään muuta mä olisin voinut tehdä tuo vähän damakea. Terve yhdessä. Onko seleoppaa? Sarrille. En tiedä sunko mihinkään, mut... Aina voi yrittää. Sitten vähän tiedätte, jos kuolen, että tänne on tulossa. No niin, aika täysin raat, niin meikkaan. Chamberin loppi. Sillä ei enää sitä ulti-oppia. Ai vittuun perse Reina. The hunt begins! Perse Reina. Vittu. You are powerless! Tätä Reina tekee. Niin siis selvä. Joo. Ei ne pääse peille, kun mä vuolasin sen. Spike planted. Shut your down. Last player standing. One enemy remaining. Mä oon saanut. Ja missä ne meni mun hobby? Dragon rights if you get first pick. Goodbye, old friend. Goodbye, my lover. Okay. Go! Need a drop. Varmaan se Reina pyllyili. Heitti sen perseen vaan käteensä ja heitti sillä mua naamaa. Tää vittua. Maistoiko se sitä? Kuolin siihen. Tuke! Tulee tänne! Coming. Bunch of guys, eh? Moi. Ai, hyvä ruukeli. Vittuu nää tekee. Reina miettiä, Reina longes. Onks niin spike? Oh. One enemy remaining. Ei oo enää. Spike down A. Reina oli siellä silti. Mä nimittäin sä osuin puukoon siellä Reina. Ai vittu! Se oli tossa vasen. Last player standing. Voi vittu. Toi Reina on ihan... Mä enää voi tuolla olla. Sankari. Jep. Mihinkään saitessa menee? Varmaan meille. Seelle. Eikö se viimeks lähtenyt seelle asti? 30 seconds left. Meneeköhän se alle? Ei, se on seelle. Please stay alive. I hate making new friends. That's a televangeli.
Ai, mulle myös. joo, mä voin ostaa jollekulle. Kunhan joku ostaa mulle. Marseli. Ei mun riitä enää. Mun riitti yhteen ylimääräiseen aseeseen. No ei mulle riitä enää kardiani! Mulle ei riitä. Vaha mihinkä. Olkoon, mä otan light shieldin ja tän vittu paska. Vittu. Enemy spotted me. Sori, mä vissi ostin Reina. Tää Reina kuoli. Mä otan se ostaa. Mä en otakaan. Ei se ollutkaan tästä. Mä otan sokeutin paskat. Ja toisen. Tulee tänne. Flash. Oh, wait. Flash. You should run. Ei tullu ottaa. Ootiko se ees? Ota tätä saittiin. One enemy remaining. Vittu persele. Haittaa. Se on tää midis, ei haittaa tekee sitä. Shut down. Mä varmaan mä otin sen kertaan. Nice, hyvä beitti. Mä olin skinne. Tuköihin. Last round before the switch. Tässä on vandali ole kuule. Tarvitsi joku vandali. Spend it all before it's gone. Nice trick. Mä oon skinny täs kakas. Oo, tässäkin on skinny. Skinny pini. Oo, nähdään tästä skinny. Mä haluut sekin kohtaa. Mä oon tää vika räyti. Thank you. Soi musiikki. Niin soi. Mä heitän nyt tänne C-longille puukon. Mark deployed. Paskana midissä. Tai all. Kaikki midissä. Oho. Mä en ehti myös henkisesti varautua tähän. Ja persä spray. Rippoli vaan ryöntyy sieltä. Persä spray. Sä vaan käännyit ja pyljestit ja toivoit, että sä osut. Pelastaa teidät. Hei, tampu mua päähän. Mun piti laittaa vooli siihen ja herättää teidät henkiä tästä, mutta en mä pystyy. Mä en ois paljon tehnyt. Sillä oikeesti eikä niinku, sillä eikä taas. Se on vaan noin itseen Reina ja toi vitu James. Se Reina ei vaan kuolla, se on kuusi. Oi mikä ihana heinän ääni. Onks sun pierut tollasii? Tää niillä on. Ei kyllä. Ne kyllä oo. Ei ne kyllä. Mihin me mennään? Hieno. Oitoon. Ui. Mä oon mennä sinne. Mä laitan antinäkyvyys. Varo, varo! Vittu, mä laitakaan. Älä laita. Enemy spotted. Hei, vedis kaikki. No voi vittu. One enemy remaining. Kahteen päätteen. Hyvä, voitit Sasuken! Vittu kuole! Sasuke. Sasuke. My power does not end. And you shall receive. Sasuke! Sasuke! Rasengan! Mennään vaikka tänne aalle uudelleen. Kemi heimhaa. Genshin Impact! Okei, jo täältä. Okei,
One enemy remaining. Teillä tyyppi. Mitä sä hiilasit? Sua! Etkä hiilannu, kun mun eleekin 49 HP. Tossa on monarkskini. Se ei... Toi vittu mä otin vahingossa. Ottakaa joku marssali. Sua! Ei hiilannu, kun mun eleekin 49 HP. Jotain, mä hiilasin. Reloading. Joo, mua. Reloading. Mä olin sun reloading. No kyllä mä mielestäni Keijoo hiilasin. Onko hän katulu? We win, we survive. Tarviiks joku kaikki tietää. Go, go, go! Pasifisti. Reloading. Can't use that. My name is Lord. Bye bye. Flashbang. One enemy remaining. Sake Heavenis tai tää tulos. Suppressing. Ei oo Heavenis. I'm out of here. Sano, ei oo Heavenis ruusu. Se kuolee. Se on Phantomilla. Selvi. What the fuck? Niin se Sage lähtee. Mä tiiä. Mä oon apunut yhtään heille. Tuolta. Mun elämässä on kotiin. Tän elämässä on suunnistelma. Kuka mä auttelee? Nyt mä en kuule mitään mun vetää. Ja sit silleen heti. Tuu tää eteen. Heti kun tää... Don't worry. I'll keep them quiet. Joo. Tää räähtää nimittäin aika nopea, kun mä vaan heitän tätä. Here we go! Flash! Ai nättii. Oh, pitäkää niitä. Mä juoksin tänne. Mennään kattoo vasemmalta oikein. Oh, läntää, flättää, flättää. Mulla on spawn, niin kattokaa joku garage. Mä silti katso sen garage sälle. Siinä se wall. Siinä ei oo paskas. Mä sit hyppään, jos se kuuluu. Hyvä toi teidän tupla. Kato sinne, kato sinne! Missä sä katot? Et kattonut taakse. Katoit jonnekin plant hommin. Ai vittu, missä? One enemy remaining. Oh, mulla olisi pitänyt lähteä vähän keskeistä blokkia. Joo, sori. Mä et myöskään kattonut sinne, mistä voisi kuulla ihan vitusti ääniä. Mä katsoin jonnekin toisiin. Katoin mä, mut sit mä... Ei, mä katoin sinne, mut sit mä oon muista siellä. Oisit ampunut sen silmän sitten. No se yritti ampua sitä. Okay. Yes. Mä en vaan osunut siihen. I need a drop. Oisit vittu vaan osunut. Mutta ei mä osunu! Auttakaa mua vähän. Tekasi. Mä vastasin sen garden. Jep. Ei mennä ku... Meillä chamber kuolta. Tänne tulee joku hirveä tryminällä vasemmalla. Aha, no tuli mun taakse, mutta se olikin vaan kiltio, joka tuli vaan taakse mun taakse. Levenis. You should run. Kiltio ei jotain tuommoista. En mä tiedä. 5-2.
vaikka kuoli sinne opille. Heti tuu persee. Nyt sillä on kaikki loppuun. Last player standing. Sieltä tuli kaks. Enemy down. Sehän on siitä. Ei! Pingi varmaan kun sä, koska... Joo. Sä muit ihan... Sun projektit venaa ja silleen, että se yks menee eka ja sitten ampuu vasta tokaan. Kun se eka ei kurkannu sitä kulmaa. Joo, se on. Sitä takaa ei varmaan ois kurkannu sitä. 80. Need a drop. Thank you. Vittu se Killjoy pääs mun vaan mun taakse, et vittu juo sitä. Mä luulen, se oli yks teistä. Thank you. Eikö sä kattonut karttaa? Move! Tää on kajunut. Tuli niin vitun nopeasti, niin me ei sinun vaan maahdu, että se sun voi tulla joku kaa. Hei! Vittu kuinka nopeasti! Aha. Joku tulee takaa. Antaa yks tohon. You will not kill my ally! Tää on yks chamberi sitten. Sä hiili. Reina tulee sieltä. Älä jää tähän täällä. Viimeksi tulee siltä. One enemy remaining. Tulee sieltä. Siinä on maaruusu. Voin ottaa sen kulman, mitä mä pidin. Siitä ampui ihan hyvin pakettaja sinne. Tarvitsi joku aseen? Ei. Astaisi vaan, mihin me mennään? En mä tiedä. Voittu. Okei, okay, mitä reittiä voi? Näks peeli? Suorinta. Ok. Ok, eli tästä näin. Here. Onko vaan niillä rahaa? Saattaa olla yksi oppi. There. You want to play? Let's play. Take. Ja Keijo. Keijo täkätty. Chamberi vaan oikkoon se vaan. Ei pääse takaa, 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 takaa. Kana. Shutting them down. Enemy suppressed. Oho. Älä ressaa. Joo. Plantta. Tulee tuolta garages. The hunt begins. Varmaan ette kiertää, kun meitä. Your reign is over. Joo, nyt ampuu vittu koko limpaallisen. Tulee sitten jälkeen varmaan jalkaa ja vittu pilluu. Once more into battle. Ei vittu toki Spectre! Vittu ei ihmekään, että se ei kuole vittu sitten. Mä ottelin Phantom. Oho, psista. Alla, onks joku Spectren? Gun here! Ui. Haluatko sä tehdä? Saat kyllä sinun. Mutta tapahtuu. Ei. Annas mulle. Niin Keko, anna Kekolle se, kun Keko on old buildi. Spike dropped. Meillä. Ah! Ai corazón. Joo, mulla on garage. Toi Reina on toisen puolella. One enemy remaining. Ah,
hyvä. Eiku, mä oon nyt champions. Joutuiko se kekko ostaa sen? Mä oon heittänyt sen vandalissa. Onks se skini? Ei. Ei. Mulla on 8 000, mä oon ostaa heitäkin. Ei sulla väliä. Mulla on 8 000. Forward! Mihin te kaikki menette? Okei, midis. Fuck. I lost. Reloading. Kuuluu vieläkin. One enemy remaining. Joo, en näkee jos jää tuossa seinikkoa. Careful now. I'll survive a dent or two. Can't say the same for you, fragile humans. Hei, kattokaa, mä otin se kiinni. Mitä tää oli? Vittu, 81. 93. Tää, no joo, 81. Ase lensi minua päähän. Kun mennään tänne Z:lle. Joo, niin ei oo oppii. Kyllä. Noi läsää, sitä voisin ampua. Kuka teki ton äänen? Flashbang. You should run. Oho. Oi. Oho. Hei hei. Oko. Toi oli nalo. Toi oli vähän nalo. Kaks oppii vittu. Oi saatana. Kävi hakee ne opit. Siis läsääntynyt ja sit se vaan vittu one tap. Joo. Tulee mä vielä kyllä. Reina ei tuu auttaa teitä. Enemy coming through! Oh, hyvä maa. Still in sight. Reina. Last player standing. Oi oi. Toi Reina on kyllä aika. Okay. One enemy remaining. Kävi hakee oppia, mutta sitten kuoli. Se oli vaan meidän oppineistakin. Remember, stay out of the fire. Super high level tech, remember? Oh. Super high level technology. Pam, pam, pidam, pam, pam, pidam, pam. Flikkaa tässä midis. Mä saan sen killjoin, mä saan sen killjoin. Pam, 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 pam. Oi, kun tää menee monta kierrosta. Oi, nyt tuli huono olo. Begins.
player standing. I am very stuck. Overtime it is. Or match point. If I power down, restart me. You leave me for scrap. Mikä? I'll kill you. Mikä tuhnu? Mikä toi jonkun? I need a drop. Toi Reina, kun se ampuu, niin sen jälkeen se ottaa ton puukon käteen hetkeksi. No se pyörittelee sitä, niinku kaikki joilla on joku tollanen. Kun se ampuu oppi, niin sit saa sen sprint speedin hetkeksi. Let's go! Keko voi ostaa Guardianin, Keko voi ostaa Guardianin, Keko voi ostaa Guardianin. Et pääse piiloon, tai suojaa, se ammuu ammuun jälkeen, ehkä. Enemy spotted me. Reloading. Se niinku, jos se tekee tosi nopea, niin se ei se kasvata sitä reload timea. Vittu! Taas 114 se keijo. Se oli noin syvällä. Joskus se on. Se on tulossa koko. Se oli ainakin sake. You will not kill my ally. Tät sen suunnasta tulee. Last player standing. Tuu Reina perse. Mitä? Liikaa jengi. Mun ois pitänyt saada tapettua sen. Meillä oli 5 ultia, 4 ultia. Defender win. Kyllä pitää nyt saada se tota se keijo. Mun käsi ei venynyt niin pitkällä missä keijo oli. Hyjää. Hei, mä olin paski. Enemmän tappoi kuin noin kahden muun. Okay, tota... mä käyn hakemaan vähän banneri, mut mä varmaan ehdin käydä hakemaan se, vaikka mä etämme etjonaa. Oh. Niin mä tuun kohta. Ikin ehtinyt, mut ok, me. Banneri. Oho, 19 roundi. Mä saan 4 tappua, kaikki eri aseet. Eikö joka yksi on eri samalla se? Älkää kuunnaa, kun mä sanon. Ei tappu mut 5 vitun kertaa.